No niin, tervetuloa Teho Tierlistin pariin. Jos tämmönen kontentti kiinnostaa, niin tilatkaa kanava. Vastoin aikaisempia tierlistejä, mä tein tän itse tiermakeriin. Mä varmasti on unohtanut jonkun tehon olemassaolon tästä. Kommentoikaa kommentteihin, jos olen. Aloitellaan. Mansikkaraparperi. Mä en pitänyt tästä. En joisi enää koskaan. Teho Crash. Mä en ole maistanut koskaan Teho Crashia. Tehon uutuus Hullu joulukallo. Mä tykkäsin tästä. Mä olisin toivonut, että olisi enemmän maistunut niiltä Pupsin vadelmalakukalloilta. Ja mä olisin toivonut, että se laku olisi maistunut tässä enemmän. Tää mun mielestä maistui vähän liikaa vadelmalta. Mutta oli hyvä. Tehon hullu omena. Se on semmonen, mitä mä en ole koskaan maistanut. Mutta toisaalta mä oon Tehon hullua jouluomenaa maistanut. Se on hyvä. Kehoteho. Mango. En joisi enää koskaan. En pidä siitä. Kehon kesäpommi. Se on hyvä. Sitten Tehon Crazy kesä. Se on hyvä. Se on vanha toi Crazy kesä. Muistaakseni. Tehon toinen uutuuksista tässä, mitkä on tullut viimeisen 1,5 kuukauden sisään. Eli sokeriton limeteho. Tai just sitä, mitä tää sanoo olevansa. Eli tää on tehoa, mikä on limemakusta ja sokeritonta. Ja se on hyvä. Sitten passionhedelmä sitruuna. En jos enää koskaan. Pureva pukki. Mä en koskaan ehtinyt maistaa tätä. Mä aloitin enemmän juomaan erilaisia energiajuomia 2023. Silloin mä aloin testailemaan erilaisia energiajuomia. Ainahan mä oon siis juonut energiajuomia, mutta mä oon yleensä pysynyt samoissa. ES ja Mädäri oli mun lapsuus. Niin pureva pukki en oo maistanut. Sitten Tehon hullu joulujengi. Se on hyvää. Ja Tehon jäätävä kesä. Tää on tää uusi versio siitä, eli tää ananas tutti frutti lime. Siitähän on, itse asiassa toi seuraava näköjään on se. Siitä on se vanhempi versio. Mä en muista, miltä se vanhemman version pitäisi maistua. Mutta tää on jäätävän hyvä. Se on aivan taivaallista. Ja tää edellinen jäätävä kesä, oliko tää joku mansikkaraparperi? Se oli ihan ok. Mä en pidä normi sokerittomasta tehosta. En joisi sitä enää koskaan. Ja Teho Lite Red. En ole koskaan maistanut. Ja mä en oikeastaan pidä normitehostakaan. Ja sitten Teho Super. Tuliko se alkuvuodesta vai viime vuonna? En mä muista. Mutta kuitenkin omenameloni. Siis se on ihan superhyvää. Ja Tehon, oliko tää se sitruuna magnesium tactical? Mä en joisi sitä enää koskaan. Ja sitten Tehon sitruuna tactical. En joisi sitä koskaan. Taktikalaista sen verran. Toi on ehkä vähän huono, toi en joisi enää koskaan, koska kyllä mä niinku pystyn juomaan näitä. Mä en vaan missään nimessä haluaisi juoda ensimmäisenä vaihtoehtona niitä. Mitä energiajuomista te haluaisitte tierlistin seuraavaksi?